Compare rival drivers with thrilling onboards at every stage of the rally. Get WRC Plus now. Ajan 50 oikein 6 tolpat. Jatkuu vasen 5 tolppa, pirun pitkä. Jatkuu oikein 4 pitkä kirraa. Ahdas silta. 20 oikein 2 yli nypyn. 30 oikein 5 sisältä. Heti vasen 5 kuran pitkä. Heti oikein 6 uran tolppa. 30 soralle. Vasen 5 yli nypyn. Jatkuu jarru. Vasen 3. Heti oikein 5 ahdas siltakirraa 6 äkkiä. Heti vasen 2. 20 vasen 4 hämää. Heti oikein 6. Heti vasen 3 aukeaa yli nypyn. 30 nyppy keskeltä. 120 nyppy vasen 4 kirraa tolppa. Pidä heti oikein 5 kirraa. Heti vasen 4 kirraa 7 äkkiä yli nyppy. Jatkuu vasen 2. Jatkuu oikein 5 miinus tolppa. Jatkuu oikein 6. Heti vasen 7. 10 vasen 6 rumpu. Heti oikee 3. 200. Vasen 2. 20 jarru. Oikee 6. Heti vasen 6. Älä. Heti oikee 3. Hämää aukee yli nypyn keskeltä. Jarru heti oikee 5. Kanto pidä. Jatkuu vasen 7 pitkä. Jatkuu oikein 5 kirraa pitkä. Heti nyppy, vasen 5. 10 oikein 5, älä kirraa. 10 vasen 2 pitkä kirraa yli pikku nypyn. Jatkuu oikein 2, älä lopussa. 80 nyppy vasen laita, jarru 20 oikein 7. Heti vasen 6. Siis heti vasen 6. 31. Nyppy vasen 3 miinus hämää. Heti oikee 5 tolppa kivi. Jatkuu vasen 6. Heti vasen 3. Jatkuu varo oikee 5 pitkä. Heti nyppy vasen 7 hämää. Jatkuu oikee 6 pidä pitkä. Jatkuu varo. Oikee 4. Heti vasen 6 pidä kirraa 7 pitkä. Jatkuu oikee 5 penkkat. 5 yli sillan. Oikee 5 kirraa kirraa. Jatkuu oikee 2. Kirraa 3. Jarru pitkä 10. Vasen 8. Kymmenen. Oikee 2 pitkä. 110. Oikee 8 tolpat. Siis oikee 8 tolpat. 30 oikee 2. Jatkuu varo vasen 2 jarru. 10 vasen teistä miinus, älä reuna. Siis vasen teistä miinus, älä reuna. 10 nyppy oikee 1. Jatkuu jarru oikee 4 kirraa 7, älä. 20 nyppy vasen 7 miinus. Jatkuu vasen 3, älä reikä pidä, heti oikee 7. 10 vasen 7, älä reikä. Jatku oikee 7, älä pitkä. Jatkuu vasen 5 yli pikku nypyn pitkä kirraa 6. Jatku oikee 8.
20 maali, vasen 4 aukeaa yli hypyn. Heti oikee 1. Jämmin päin. 5-3.